Kiitos, arvoisa puhemies! Vuosi sitten me heräsimme järkyttyneinä, ja monilla tuli itku silmään. Myönnän itsekin, että itkin vuolaasti, ja se työpäivä oli äärettömän vaikea eduskunnassa ja ne seuraavat päivät. Mutta se ei ole mitään siihen verrattuna, mitä ukrainalaiset joutuvat kärsimään päivittäin. Siellä lapsia kuolee silmien edessä, äidit, perheet ovat kadoksissa toisiltaan ja sotilaat antavat aivan kaikkensa. Tämä Venäjän siviilien murhaaminen, niin se on todella törkeä sotarikos ja toivon, että tekijät joutuvat vastuuseen. Tätä todella toivon. Ja voimme myös toivoa sitä, että Venäjän tavallinen kansa kääntyisi eliittiä vastaan ja vaatisi yhteiskuntaan demokratiaa. Sen täytyy muuttua. Eliitin täytyy väistyä ja tämän julman johdon väistyä. Rauhaa haluamme kaikki ja toivotan voimia Ukrainan kansalle ja saatte kaiken tukemme. Ja toivon, että arvoisa ja arvostettu suurlähettiläs vie täältä Suomen terveiset. Arvoisa puhemies, tässä vaiheessa on varmasti aika eduskunnan kiittää myös hallitusta siitä, että olette vahvasti tukeneet ukrainalaista ja sitä kansaa niin siellä sotatantereilla kuin myös pakolaisten osalta. Ja olette onnistuneet siinä niin, että ei ole eskaloitu asiaa yhtään enempää. Ja nyt tänään, kun me ajatuksissamme ja rukouksissamme olemme ukrainalaisten puolessa, niin haluan nostaa yhden asian esille. Suomalaiset on auttavaista kansaa. Täältä on paljon apua viety yksityishenkilöiden, yritysten ja yhdistysten kautta Ukrainaan ja viedä edelleenkin. Ja kun tulee jälleenrakentamisen aika Ukrainassa toivon mukaan jossain vaiheessa, niin kansalaiset varmasti haluavat siihenkin osallistua. Ja kysyisin pääministeriltä tai hallitukselta, voitaisiko edistää sellaista ajatusta, että koko EU-alueella ne, jotka haluavat osallistua jälleenrakentamiseen, voisivat tehdä sen verovähennyskelpoisesti, niin se lisäisi varmaan moninkertaisesti auttamishalua sitten, kun sitä rahaa todella tarvitaan hyvin paljon sen kansan kotitalojen uudelleen rakentamiseen.